Helsingistä Tallinnaan pääsee helposti päiväristeilyllä. Mun kaverin kanssa me mentiin Eckerö Linella ja paluulippu maksoi 24 €. Lauttaterminaali lähti Helsingin Jätkäsaaresta ja reissu kesti noin 2 tuntia. Kun laiva pääsi Tallinnaan, niin terminaalista on lyhyt kävely vanhaan kaupunkiin. Suomalaisena on aina hauska myös kuunnella viroa, kun viron kieli on niin lähellä suomea, mutta kuitenkin kuulostaa erilaiselta. Ekana käytiin Tallinnan matkailuneuvontapistellä. Visit Tallinn antoi meille ilmaiset Tallinn cardit, jolla pääsee yli 50 eri nähtävyyteen ilmaiseksi. Tää oli mun eka kerta Tallinnassa talvella, ja kun ilma oli aika kylmä, me haluttiin käydä monessa museossa. Tallinnan museot ovat aika pieniä, niin niissä ei kestä kauheasti aikaa kiertää. Ekaksi me mentiin Tallinnan Ritarikuntamuseoon, joka maksaisi normaalisti 12 €, mutta Tallinna Cardilla me päästiin ilmaiseksi. Siellä esiteltiin ritarikuntien historiaa. Sitten me käytiin Raadin apteekissa, joka on vanhin samoissa tiloissa jatkuvasti toiminut apteekki Euroopassa. Merkintöjä siitä löytyy jo vuodelta 1422, ja sieltä saatiin Tallinna Cardilla pieni ilmainen lahja. Sitten käytiin Tallinnan Pyhän Hengen kirkossa, joka on 1300-luvulla rakennettu kirkko. Keskiajalla tämä oli tavallisen kansan pääkirkko, ja täällä myös pidettiin ekat vironkieliset Jumalan palvelut. Piipahdettiin myös Cafe Maija Smok Marsipan huoneessa, koska Tallinn Cardilla saatiin ilmaiset suklaapatukat. Ihan vieressä oli Viron historiallinen museo, joka on keskiaikainen Suurkillan rakennus. Me haluttiin tutustua myös Viron KGB-vankisellien historiaan. Tässä pienessä museossa voi tutustua kellarin 2 käytävään, 6 selliin ja 1 eristysselliin ja kuunnella myös videotarinoita entisiltä vangeilta. Tämän jälkeen käytiin taas kahvilassa, tällä kertaa Cafe Kerweeder Chocolatier, jossa saatiin Tallinna Cardilla ilmaiset suklaat. Ehdittiin vielä käymään Nukketeatterimuseossa. Yksi näyttelyistä vei meidät vuoteen 1952, jolloin perustettiin Viron valtionukketeatteri. Siellä nähtiin myös kaikenlaisia teatterirekvisiittoja. Viron terveysmuseossa oli 15 teemahuonetta anatomiasta ja terveydenhuollosta. Tallinnan kaupungin muurin vanhimmat osat ovat 1200-luvulta. Muuria voi vähän kävellä yhdessä osassa ja käydä katsomassa 3 tornia. Paksun Margareetan museon rakennus kuuluu Unescon listaan ja siellä on näyttely merikaupasta, meriammateista, navigaatiosta sekä kaikenlaisista veneistä. Kohokohtana on vuonna 2015 Kadriogista löydetty 700-vuotias Kogen hylky. Katolla on myös kaunis näköalapaikka. Yhteensä kaikkien sisäänpääsymaksut olisivat olleet 67 €. Eli koska Tallinna Cardilla kaikki sisäänpääsymaksut olivat ilmaisia, niin oltaisiin säästetty 33 €. Jos matkustatte Tallinnaan ja pidätte museoista, tai menette talvella, kun on kylmempää tai sateista ja haluatte tehdä paljon sisällä erityisesti, niin Tallinn Card on kiva hankinta, jolla pääsee erilaisiin nähtävyyksiin halvemmalla. Ootteko käynyt Tallinnassa aikaisemmin? Tiesittekö, että Tallinna on näin helppo päiväretki Suomesta? Kertokaa kommenteista.